No niin, moi. Se on Lavi, joka on pilanne tuolla mulle. Ja hei, tykkää videosta ja tilaa kanavaa. Mä oon tehnyt tämmönen pikkusen video. Eli laittakaa mulle kysymyksiä alas. Ihan mitä vaan. Tosiaan, pidetään kuvenaan video tässä lähiaikoina. Mutta muistakaa käyttää hashtag kysy Olavilta. Eli laittakaa kysymyksiä. Ihan mitä vaan. Joo. Mutta huomenna palataan taas kunnolla videoiden pariin. Mutta joo, sovi tää viikonloppu tuli vähän heikompaa videoa, mutta palataan huomenna kunnolla takaisin astialle. Hehe. Mutta joo, tosiaan kysymyksiä vaan laittaa ja tälleen. Mutta joo, eikö mä oikein sen kummempaa. Se olisi huomiseen ehkä. Joo. Huomiseen. Moi moi. Laittakaa kysymyksiä. Moi. Boom.